Väitöskirjatutkija yleisen valtio-opin oppiaineessa Helsingin yliopistossa. Eli mä tutkin mun väitöskirjassa deliberaation, eli tämmöisen edustuksellisen puheen mahdollisuuksia eduskuntatyössä. Eduskunnan tutkijasalipaikka on siinä mielessä tosi tärkeä juttu, että se tarjoaa oman rauhallisen niin kuin henkilökohtaisen työpisteen, johon voi levittää. Tässä näkyy omat kirjalliset aineistot ja jättää ne ja palata seuraavana päivänä. Tämä on myös mulle siinä mielessä niin kuin sijainniltaan erinomainen, koska mä tutkin kansanedustajia ja aineistona mulla on haastattelut, niin tämä on sijainniltaan sillä lailla tosi kätevä mulle, että mä pystyn nopealla aikataululla järjestämään haastatteluita sitten tuonne talonpaan. Siis eduskunnan kirjasto on ollut jo opiskeluaikoina tuttu siitä, että täällä on useimmiten mun alan eli politiikan tutkimuksen kaikki uusimmat kirjat on täällä saatavilla ja täällä on asiantunteva ja ystävällinen henkilökunta. Tämän lisäksi, tämän aineiston lisäksi mä käytän veteraanikansanedustajien muistitietoarkiston aineistoa, jossa on mun käytössä noin 70 2000-luvulla tehtyä kansanedustajahaastattelua. Palveluiden kehittämisestä ehkä itse näin omien kiinnostuksen aiheiden pohjalta ajattelisin, että tavallaan eduskunnan kirjasto voisi tehdä aktiivisemmin näkyvämmäksi tavallaan kansanedustajien rooli ja kansanedustajien työn. Ja tavallaan sillä lailla täällä joidenlaisten tilaisuuksien järjestäminen mun mielestä voisi olla aika hyvä juttu ehkä Tutkaksen kanssa tai muuta. Tässä tutkijasalissa työskentelemisessä on sekin hauska puoli, että tämä muodostaa sellaisen oman pienen tutkijayhteisön ja on ollut hauska puhua eri alojen tutkijoiden kanssa, jotka kuitenkin jollain lailla tutkii eduskuntaa tai edustuksellista järjestelmää, niin täällä saa erilaisia näkökulmia ja hyviä keskusteluita, vaikka pääsääntöisesti.